Oot se johka. Nannosiht taavimus. Täppe, tuottari haskis. Tienujatan oelkejoa ei käättin, liepuerre ellit. Assat, vätsis kuvla, fitnosit ja parakat. Oot se johka lie Suoma ja olles Eurooppa unionna taavimuskelta. Misle kolma kiili kuevtetsa, oot se joa kirkko siita, käreäs njarka ja njyrkkään. Misle oota vuas skuvlavistit, pueri vuotopalvelusat ja parkku eskuuteke suerkki ämmäholmuide. Oot se joasle mankkapeella hastoaikke toimmat ja aina lunto luonttus joodasemi veijolosvuodat. Vuelke parkopeive mange tuottari vaatsasit, oakku ja poosihtit, tai vaikka frisbee golfet EU taavimusbaane. Oot se johka, le olmoslou taafos unni, mutta veilasvuotai taafus stuelis. Okta minkieltä mihtilmasvuotain le naana ja elää säämme kulttuur. Ärpävirlas säämmälas ellenvuehki ja säämme kiellä le luntolas uessi mini ellimis. Tasaatte veilasvuotamai viittis säämme kiellä palvelusat, uahpatus ja astoaikki toimma. Oot se johka kutneja, tä ärpävierui, ja semmäske, tsä tuestili pöhte äikäi. Min toute luonttu elähusain, virkos ratja käppis, vastolas ja suutili lassanetji turismas, ja min olmui. Servuslas vuotas, ja oftas räädi parkamis. Oot se joasle tuottara ja johka lieit, puhtes aimu, ja säämi herkes luonto. Main miatni vaara, tasko tahtaa kemmin ellima veijoladja. Ja maittei käftsi erenomas jaajäikki. Kuhkimus iihti siit ja tsieknalemas kaapma. Ruski, kuovsakkasat ja kiitetät suknat. Maittei jieknamerra ja norkka mankka hieskuute väsähtusä lehtusse uenehis mätki kehtsen. Täppe. Suoma chohkas, le veijolas vuotta siihke lotkes ja aktiivalas ellimi. Otsejoas leveilas raafot ja jaskotit, ja maittai fitne inspirasumna ja parakat. Otsejohka, nannosit taavimus. Hey, Lulu, hello.